Moikka! Tänään kuvataan semmoista videota, mikä tuli mulla aika hauskasti mieleen. Että kun mun äiti sanoi tyyliin jotain, että niinku, se minkä taakse sä jättää, sen edestä löytää. Joku tämmöisen sanonnan sano. Sitten mä olin silleen, hei äiti, mitä jos mä tekisin semmoisen videon, missä mä niinku miettisin eri sanontojen merkitystä. Silleen mä kuvaan sen huomenna. Ja tänään se kuvataan. Paramts. Rakkaudesta se hevonenkin potkii. Mielestäni tarkoittaa sitä niin kuin ainakin joskus kolmosluokalla, kun joku oli vaikka ihastunut suhun. Sitten niin kuin kiusas sua. Esim. Mua niin kuin, joku oli ihastunut muuhun, niin sitten niin kuin se jahtas mua. Ja jos joku löysi sinua poskelle, käännä toinenkin poskesi. Mä en silleen tiedä oikeastaan, mitä tämä voisi niin kuin tarkoittaa, koska kun joku lyö sua tähän, niin sitten käännä toisenkin posken. Niinku et... Raha ei kasva puussa. Rahaa ei saa tekemättä mitään. Jos et sä tee mitään, niin sä et myöskään saa mitään. Mitä useampi kokki, sen huonompi soppa. Tästä tulee mieleen niinku riita. Ja mitä enemmän siinä riidassa on ihmisiä, sitä vaan niinku huonompi tai niinku pahempi siitä riidasta tulee. Sauna on köyhän apteekki. Tää sopii hyvin suomalaisille. Jos ei sulla ole. Mikäköhän tän tarkoitus voisi olla? Tarkoittaako se vaan sitä, että sulla ei ole rahaa ostaa lääkkeitä ja sit sä menet saunaan, niin sauna parantaa kaiken? Vai tarkoittaako se jotain muuta, niin kuin jotain syvällisempää? Mä oon tosi huono niin kuin kaikissa tämmöisissä syvällisissä asioissa niin kuin mennä pintaan syvemmin. Kuka tuli? Minkä taaksensa jättää, sen edestä löytää. Tää sopii hyvin mun ruotsin opiskeluun. Koska. Tai sitten voit ajatella silleen, että sä saat hyviä koenumeroita, niin sitten sä saat hyvän ammatin yms. Mutta tää sopii siihen hyvin, koska ruotsissa tulee näin läksyä. Sitten mä ajattelin, mä voin tehdä ne huomenna. Mä voin tehdä ne myöhemmin. Siis ruotsin tunnilla mä en oo tehnyt niitä, sit se kostautuu mulle ja mä saan huono viulumerkinnän. Niin kun käy hyvin usein. Jos sä niin kun et tee jotain, niin se kostautuu sulle myöhemmin. Ei kukaan ole seppä syntyessään. Niin kun, että kun sä synnyt, niin et sä voi olla hyvä jossain asiassa niin kun heti. Et sun pitää niin kun tehdä jotain sen eteen, että sä oot hyvä jossain asiassa. Tää tulee mieleen ekana tästä sanonnasta. Se kuva kuuseen kurkottaa, se katajan kapsahtaa. Tää tarkoittaa sitä, että jos sä yrität liikaa, niin sä et onnistu siinä. Sukset saa lipsua, mutta ladulta ei saa poistua. Huuko muuten lähti nyt. Mut tää on sitä, että niin kun, jos sä yrität jotain ja sä et ihan onnistu siinä, mut sä jatkat yrittämistä. Mutta sä et saa luovuttaa, tulee takaisin. Et ne Hugon puhelin. Moi. Joo, moro. Siis tää on niin yleinen sanonta, mitä mä en oo ikinä ymmärtänyt. Aikainen lintu madon nappaa. Mä niinku miettin, että mitä ihmettä se tarkoittaa, että aikainen lintu madon nappaa. Mulla ei niinku, täällä ei tuu niinku... Otetaan vielä yksi täältä, joka on... Mä vedän silmät kiinni. Kauneus on katoavaista. Rumuus sen kun lisääntyy. Kauneus on katoavaista. Katoaa. Maailmasta katoaa kauneus. Ja rumuus. Rumuutta vaan tulee lisää. Mitä? Mä niinku... Näitä oli ihan sikahauska lukee. En ehkä lukenut ihan 2500 niinku sanontaa tässä, mutta... Siinä oli kyllä paljon sanontoja, pohdittavaa löytyy. Jos teillä on jotain semmoisia sanontoja, mitä en ole tässä sanonut, niin pistäkää ihmeessä tonne kommentteihin. Ja me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Se oli bye bye! Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Yeah, I know where to go, stuck inside this prison cell. Bye-bye, now you're gone, look, the cat is in the cradle.